Olen Mikko Väänänen HSY-vesihuollosta ja toimin täällä suunnittelijana. Metsäpirtin kentällä jatkojalostetaan Helsingin seudun puhdistamojen lietteet joko kasvualustoiksi tai kompostituotteiksi. Ilmakuvia olemme tässä jo yli 5 vuotta hyödyntäneet sitten tämän kentän tilanteen seuraamiseen ja massamäärien laskemiseen. Me olemme pystyneet vähentämään paljon manuaalista mittaustyötä kentällä ja saamme luotettavaa dataa sitten massamääristä. Voimme hyödyntää myös tätä urakoitsijoiden laskutuksessa näitä määrätietoja.